No niin, ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Tässä jaksossa kalastetaan Hossassa tämmöisellä kirkasvetisellä lammella ahventa. Tämä lampi on itsessään meille ennestään jo tuttu lampi. Että tiedetään tosiaan, että tässä ihan hyvän koosta ahventa pitäisi olla ja määristikkaloja pitäisi olla. Ja viime jaksossa olitte toivonut, kun Joni kalasti sillä kumivenneellä, että siitä tulisi lisää semmoista samankaltaista jaksoa, niin päätettiin tähän jaksoon yleisön pyynnöstä niin kumivene ottaa taas mukaan. Ja Joni tosiaan kalastaa tässä jaksossa kumivenneellä tuolla ja minä kalastan tuossa rannalta heitelleen, että lähdetään tästä liikkeelle. Seuraavaksi katsotaan, että millä vieheillä se Joni yrittää tänne sen kalan napata tuohon siiman päähän, niin mennään seuraavaksi kahtomaan, että mitä se meinovaa laittaa. Morjesta vaan minunkin puolesta. Lähdetään tähän päivään liikkeelle tämmöisellä viehellä, eli Mikado on tämmönen Fish Hunter TT Jiki 6-rammanen pää, että ihan heti on pohjassa ja tosiaan vetouistelun lähdetään liikkeelle tänäänkin ja katsotaan sitten päivän mittaan heitellä. Sitten toiseen vappaan laitetaan tämmönen tuttu Rapalan kaksiosainen vaappu, mikä oli siinä edellisellä kumivene videolla, niin tämä oli hyvä silloin, niin ronkittaa vähän noita syvääntöitä tarvitaan. Lähdetään näillä liikkeelle. No niin, nyt on kävelty tähän rantakohtaan, missä oletetusti kaloja pitäisi olla, että yleensä kesällä ne on juurikin tämän puolen rannalla, mikä tuosta kuvista tällä hetkellä näkyy, niin tämän puolen rannalta. Ja tässä nyt seuraavaksi lippauistimia enimmäkseen lähden kokeilemaan, että tämä ei mikään hirveän syvää ole tämä lampi, niin aika hyvin soveltuistakin nuo lippauistimet tämmöiselle lammelle, niin lähdetään niitä heittelemään seuraavaksi. Ja tässä nyt seuraavaksi aloittelen tämmöisellä Mepsin lipaalla, jossa jonkin verran on kuitenkin painoa, niin saapii vähän lentämäänkin jonkin matkaa sitä uistinta sitten tuonne, missä ne kalat oletetusti on, niin lähdetään näillä kokeilemaan. Ei isolta tunnu tämä, että on kalaa kyllä. Semmonen 100 grammaa on suurin piirtein tällä kalalla kokkaa. Tuohon, tuohon rantaan tuli tuommoinen melkoinen parvi noita kaloja heti perässä. Että siinä on kyllä lisää näitä kaloja, mutta yhtä isompaa tässä ei näe. Tuossa, olisiko semmonen 10 parvi tuossa rannassa käynyt kaloja. Mutta tässä kohdassa huomaa heti, että kun kaloja seurailee rantaa ja sitten tarttuu kiinni, niin oikeassa kohdassa ne alettaa olla. Ei muuta kuin uutta heittoa. Minä kyllä uskon, että tästä kohdasta voisi ihan joku parempikin ahven tulla jo. Siinä nyt on parempi. No ei parempi, tuntuu isommalta, mutta näköjään on ahvenen alaleuasta kiinni tämän. Sen takia tuntuu paljon isommalta, mitä tämä todellisuudessa on. Tosi hyvin tarttu kiinni alaleuva luota tämä koukku. Ja pääsee se kala vetämään niin ouvosta suunnasta, että se tekee semmoisen olo, että niinku
isompikin kala olisi. Semmoinen 100 grammaa pikkusen ehkä vaijaa. Ja taas tota, tulee itse tuolta suunnasta, minne nyt heitän, niin sieltä tuli semmoinen jonkinnäköinen parvi, niin kokeillaan samaa suunta heittää, missä se parvi tuli. Nyt kävi ensimmäinen kala pukkaa, mutta sitten kävi kiinni. Tuo tuntui, että pikkusen oli parempi kala. No, kohtalainen parvi siinä perässä tuli niitä kaloja. Kokeillaanpa uudestaan. Nyt niitä kaloja on tuossa. Ja reilusti tulee hyötyjä perässä ja kala tarttuu kiinni. Aika samaa koko luokkaa, mikä tuo äskeinenkin kala oli tuossa, niin samanlaista koko luokkaa. Laitetaan uistimet pyyn. Päästiin vähän tuosta rannasta, niin tuossakin rannassa ei ole semmonen... Mitähän tuossa olisi? Metrin verran reilu vaikka. Vähän kauemmas. Tällä kertaa se joutui tähän vaappuun laittamaan tuonne Predator-langasta tehty peruke. Tässä on noita haukkia, niin ei ihan tota... Ihan heti vesi uistimme. Toisessa on tuon fluorokarbon peruke, niin jospa se sen verran kestää. Me ollaan 40 taitaa olla paksu. Joo, kyllähän se on semmonen homma, että ei sitä tulla vetouistelemaan tänne näissä saava kaloja. Tomine kyllä rannalta kiskova, niin ruvettahan me heittikin semmonen homma, että venneestä ruvettaan heittelemään. Elikkä ihan ensiksi laitetaan tuota lukkoleikari tuohon päähän, niin ei puno tuota siimaa. Ja sitten laitetaan tuo lottolippu, laitetaan tuommoinen harma. Olisin vähän lähempänä tuon luonnon väriin, niin kokeillaanpa tuolla. Sitten mennään vähän kauemmaksi rannasta ja ruvetaan heittää. No niin, nyt on mulle ensimmäinen kala kiinni tälle päivälle. Katsotaan minkä kokoinen. Lotto oli vaassa kiinni. Katoohan. Sieltä se tuli semmonen 300 ahve heti kättelyssä. Onpa hyvä ahve. Tässä kalammeella tosiaan ei ole aikaisemmin kumivenettä käytetty, että ihan rannalta pitää heitellä. Tämä on siitä ovella lampi tosiaan, että silloin kun se ei syö, niin se ei kerta kaikkiaan syö. Talvellakin täällä on niin kuin, että 5 kertaa putken käyttö, niin ei mitään tulla. On se 2 reissua, että on tosi hyvin tullut ahvena. Ja sitten on semmoisen yhden kalan, kahden kalan reissuja joitakin. Että tämä on vähän semmoinen tosi vaikea kalastaa. Ikinä ei voi lähteä sillä mielellä, että nyt sieltä otetaan pois kalliin. Kokeillaan seuraavaksi pikkusen vaihtaa väriä tuohon lipaalle. Ja itse pikkusen erilaista lippaa laitetaan paikalle. Elikkä tämmönen savakekeri lippa on seuraavaksi. Tässä on ihan hyvä painotusta tässä lipaassa, että tämä sopi lentämään. Aika hyvää matkaa. Ja tämä siinä suhteen hyvää. Ja pikkusen tulee eri värejäkin kokeiltua. Niin. Vähän väripäivä. Täällä on niin paljon hyttysiä kyllä tosissaan niin kuvissa näkyy. Että näettekö se täällä on? Välillä menikö kinkkistä kyllä olla.
Lähdetään tässä seuraavaksi. Kävellään pikkusen tuonne eteenpäin ja kokeillaan siitä uudempaa kohtaa sitten. Jos sieltä jonkinnäköinen ahve parvi löytyisi. Lähet tähän käppäsemään sinne, niin ei me päivä puhuessa. Siellä on kalaa kiinni. Nyt on kalaa kiinni. Oje. Katsotaanko ahve vai hauki? Tomi! Kalaa kiinni. Kalaa kiinni. Katsotaan mikä sieltä nousi. Ei kerinyt pitkään vettä uisinta, niin välittömästi. Vaappu on tärähti tämä kala. Hauelta kyllä tunnustetaan. Mennään siihen malliin. Melkoinen hauki, sen minä sanon. Pärjää. Katsotaan, kun meikit rupesi kastelemaan tämä kala. Puolentoista kiloa hauki. Katsotaan, joko se olisi kaveri väsähtänyt sen verran. Ei tarvitse koukut sorrumme. Pirttää on tämä kala. Tuolta noin se lähti. Semmonen hauki. Kiinni todennäköisesti, mutta kalaa kuitenkin. Nypyitte siihen malli, että on kyllä ahve. Tuntuu melko raskaalta. Jos mä pysyisin kiinni. Ahvehan se. Saadaanko me tätä näytille sitä kalalla? Oo. Tämäkin on 300 rammaa. 300. Kommea ahve. Jees, saattiin tämä kertainen reissu nyt päätökseen. Ja kaiken kaikkiaan noita ahvenneja, mitä tänään saattiin, niin oli semmonen puolikytä ja oikeastaan pikkusen paremmat ahvenit, mitä tänään tuli, niin se onnistui Joni saamaan ne siiman päähän, että siinä oli Jonille kaksi semmoista pikkusen parempaa ahventa, semmoista 200-300 rammasta ja mitä minä sitten sain tuossa, niin ne oli sitä 100-150 rammaa, että ei sen parempaa onnistunut tästä tänään saamaan. Ja lisäksi sitten haukkeja tuli, mitä yhteensä saatiin, semmoinen 4 kappaletta. Ja tosissaan tosi hienon näköistä oli tuo vesi tuolta, kun kumivenneellä mentiin, niin kun tuossa näkyy varmaan semmonen 2-3 metriä syvälle tässä lammessa, niin tosi hienon näköistä on tuota pohjiakin seurata, että minkälaista siinä on. Mutta, laittakaa tuossa kanava sitä alhaalta tilaukseen ja ottakaa meidän Instagram-tili haltuun ja löytyy tosiaan sillä nimellä kuin Erämaiden kulkijat, niin sieltä painaskaa se seurantaan, niin uusia tapahtumia näette myöskin sitä kautta sitten. Ja ei mitään, niin seuraavassa videossa, mikä sitten tulee, niin ollaan myöskin täällä Hossassa. Jatkuu
samat kujet täällä. Ensi jaksossa katsellaan vähän uusia lampia, mitä täällä näkyy, niin ei muuta kuin palauttaa sitten uudestaan astialle. Ja moro!